Ja valmistautuu on numero 38 Deli, joka päättää luokan. Sitten siinä pitää vähän niin varmistaa sitä, että se ketju auki. Jos se otat sen tuolta, niin se voit sitä lähettää. Se on ihan miten vaan. Siis minun piti... Jos minä olen ajoista, niin se on onnistua koko. Se on ihan miten se kummapuolella, että nyt se saattaa ole pysymään paikalla. Niin se lähetät. Sä saat sen kepeillä kiinni. Hirveä. Ja sit se hyppää tapaisi tonne rinnan. Ja kyllä se yleensä nykyään on tällä, kun ne tulee takaperin. Niin ja sit jos vaikka sen pystyisi tekeekin, niin se hyppää tonne rengissä polveen hyppää. Sen takia sit se kiertää. Joo, ja siihen menit hirveen lähelle ja teet hyykin. Jos olet vähän kauempaa ja laittanut pervaralla, se menee, niin se ei ole siinä. Kyllä. Tulee sellainen pieni agree seuraavaksi. Ei. Meidän siinä on niin hehdessä on ohjelmaa, että saadaan 3 vuotta.